Eläinten sijaiskoteja kaivataan kipeästi lisää. Eläinten sijaiskotitoiminta auttaa pakkotilanteissa kodittomiksi jääviä eläimiä, jos omistaja ei esimerkiksi pysty enää hoitamaan lemmikkiään. Oululaisen Suvi Holopaisen kotona vastaanottokomitea on kohdillaan, kun 4 poikakissaa saapuu ovelle tervehtivään uusia tulijoita. Heistä 2, Pumppa ja Miksu, ovat tulleet eläinten sijaiskotitoiminnan kautta. Heidän lisäkseen peräti 11 muuta kissaa on saanut uuden kodin Holopaisen avulla. Meillä tällä hetkellä on noin 10 vapaaehtoista sijaiskotia ja tällä hetkellä kaikki on täynnä eläimiä, että jos tulee nyt joku hätätilanne, niin ollaan vähän pulassa, että kyllä niitä jatkuvasti tarvitaan. Sijaiskodiksi lähteminen ei aiheuta auttajalle kustannuksia, sillä eläinsuojeluyhdistys maksaa lahjoitusvaroin sijaiseläimen hoidosta koituvat kulut. Sitoutumista sijaiskodiksi alkaminen kuitenkin vaatii. Pisimmillään eläin voi olla hoidettavana kuukausista vuosiin. Kyllähän se vaatii sen verran, että jaksaa rakastaa sitä eläintä omaansa ja pitää siitä huolta hyvin. Ja tietenkin se, että sijaiskoti haastattelee kaikki uudet kotiehokkaat ja tekee esittelyt siitä eläimestä. Kuinka vaikea tuosta sijaiseläimestä on sitten luopua, kun tänne tulee uudet mahdolliset omistajat tätä eläintä katsomaan? Ensimmäisillä kerroilla se on ihan todella hankalaa, mutta siihenkin tottuu silleen, kun sä itse tiedät, että se lähtee hyvään kotiin se eläin ja se, että kun ei nyt voi kaikkia pitää, että vaikka kuin rakastaisi niitä kaikkia omia, mutta kun kaikki ei voi jäädä, niin kyllä se ajan kanssa se helpottaa, mutta ei se koskaan helppoa ole.